Neuvolapäiväkodissa on uusi vaivaton malli hoitaa lapsen 3-vuotisterveystarkastus ja suun terveystarkastus yhdellä kertaa. Päiväkodissa toteutettavat terveystarkastukset ovat samansisältöisiä kuin neuvolassa tai hammashoitolassa tehtävät tarkastukset. Mukana on lisäksi vanhempien ryhmätapaaminen sekä yhteinen työ lapsen parhaaksi. Neuvolapäiväkodissa tarkastukset ja ryhmätapaaminen tehdään tarvittaessa tulkin kanssa. Edellisenä lukukautena, kun lapsi täyttää 3 vuotta, vanhemmille kerrotaan mahdollisuudesta terveystarkastuksiin päiväkodissa. Perhe päättää, osallistuvatko he uuden mallin mukaisiin vai perinteisiin tarkastuksiin. Päiväkodissa lasta havainnoidaan ja vanhempien kanssa käydään lapsen varhaiskasvatuskeskustelu. Vanhemmille annetaan suun terveydenhuollon esitietokaavake täytettäväksi ennen hammashoitajan tarkastusta. Esitiedot lähetetään vanhempien luvalla neuvolan terveydenhoitajalle ja hammashoitajalle. Tarkastuspäivänä päiväkodissa terveydenhoitaja mittaa ja punnitsee lapsen, tarkistaa lähinäön, huomioi kehitykselliset asiat päiväkodissa tehtyjen havaintojen perusteella sekä keskustelee vanhempien kanssa perheen yksilöllisen tarpeen mukaan. Lapsen tiedot kirjataan vastaanoton aikana potilastietojärjestelmään ja neuvolakorttiin. Hammashoitaja tarkastaa lapsen hampaat tavallisimmin niin, että lapsi istuu vanhemman sylissä. Samalla hoitaja keskustelee vanhempien kanssa suun terveyteen liittyvistä asioista. Vanhempien ryhmätapaamisessa keskustellaan yleisesti 3-vuotiaan kehityksestä, kasvun tukemisesta ja vanhempana olemisesta. Keskustelu on luottamuksellista, eikä ryhmässä käsitellä yksittäisen lapsen toimintaa päiväkodissa. Vanhemmat valitsevat etukäteen keskustelun teeman. Vaihtoehtoja ovat tuhma, tahtoikä ja perheen yhteinen aika, ravitsemus ja päivärytmi sekä liikunta, leikki ja kaverit. Keskusteluun osallistuvat vanhemmat sekä tarkastuksissa mukana ollut moniammatillinen tiimi. Lapset leikkivät keskustelun aikana päiväkodin muiden lasten kanssa. Neuvolapäiväkodissa mallin käyttöä laajennetaan ja se on pian kaikkien helsinkiläisten perheiden valittavana.